great honor fucking rock when I am Russian. Ja Amaton miehet paikien molemmat ovat sitten menestyneet niin, että molemmilla on voitto Euroopan mestaruuskisoista niin Terrisinellä punaisella kuin Antinomilla sinisissä tunnuksissa. Let's go!
Patola Seppä, the ottelu Maxim voittaja winner. Katsao Venäjä Russia. Ja Matolla A mennään jälleen arpajaisiin. Minusta olisi hyvin tasapuolista, että nyt sitten Anuri saisi koettaa, mutta sitä ei tiedä. Fedo Ryssin oli edellisellä kerralla arpajaisvoittaja. Ja nyt on sitten... Okay. Ja Matolle C seuraavana ottelu numero 153. Maxim, match number 153. Georgi Kosnitse, Georgia, Georgia, Nikolai Sheban, Moldova. Puolustava Euroopan mestari, Matolla A. Ja Matolle A seuraavana ottelu numero 111. Matt A, pass number 111. Didier Weiss, Ranska, France, Kirke Möller, Unkari, Hungary. Todellista vapaa-painia on nähty Matolla 2. Anteeksi, Matolla B. Ja siinä on nimittäin tehty pisteitä polvin ja toisiksi 74 alat. Ja johdossa on Sanku Parahe. Ja voittaja winner Sanku Parahe. Azerbaidžan. Mato C, Maxim, voittaja, winner, Georgi Kosilitse, Georgia, Georgia.